Matti! Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin, ja hei, me olemme täällä tänään Nikon blogilta tuttu Vilhomiehen kanssa ja sitten Väisen Tinien kanssa täällä Kippasuon Pro Disc Golf Parkissa. Onko se nyt uudistettu niin kuin ihan tässä viime aikoina? Joo, vai? Eli 21 väylänen layoutti on tehty vaikeammaksi 18 väyläiseksi. Täällä on hyviä muutoksia tullut. Ihan, voidaanko puhua jopa maailmantason radasta tällä hetkellä? No kyllä tää Pro Toureille mun mielestä soveltuu. Katsotaan sitten, katsotaan minkälaista rata täältä löytyy, että soveltuuko tää oikeasti Pro Toureille ensi vuodella. Ja ei mitään, lähdetään katsomaan minkälainen kiesi tästä tulee aikaiseksi. No niin, 178 metriä par 4. Meidän kori on tossa tommonen kummun päällä tuolla noin ja vissi vasemman oikean menee OP, niin mä haluan vaan heittää tonne noin tommosen suoran, vähän sen flippaavan kiekon vaan ja pysyy vaan keskellä väylä. Selvä homma. No. Heitä, Vilho. Dessua vaan. Hanaa dessu. Nui. Komia. Semmonen 170. No niin. Nyt vaan. Joo. Eli nyt yritän vaan saa ländää tohon kummun etureena, jossa jää tonne kummun päälle tai meet pitkäksi, niin se helposti rollaa takaa OBlle, jotta yritän vaan tuo kummun etureuna kämmenellä. Se on niin sanottu, birdio. Birdio. Helppo. On se mestarimies tuo meidän Vilho. Kiitos. Erittäin hyvä. Väylän muotohan on sellainen, että tuon puun pitäisi väistää mennä tuossa raossa tuonne pitkälle vielä tuonne vasemmalle. Kori ostan tuolla vasemmalla jossain tuossa, sanotaanko 60-70 metriä matkaa. Ja vanhan koripaikka oli niinku tuolla oikealla, näkyy tuommoinen aukea alue, niin sitä on viety aika paljon tuonne vasemmalle ylös. Ja täällä ei kyllä halua missään nimessä olla, että kyllä tässä on niinku kiva saada enemmän tuonne oikealle, mutta jotain härpäkkä tuossa täällä välistä vaan. Perse. Ei tullut eagle tällä kertaa. Ei tällä kertaa, mutta ehkä ensi kerralla. Dead center soi. Mia, ihan uusi väylä. Vitosella 222 metriä. Tosi hieno näköinen fairway. Sillain niinku kun tässä ei oo oksia hirveän paljon niinku missään niinku pahasti mikä niinku blokkaas heitto, niin sen takia tää on kivan näköinen väylä ja muutenkin. Pienessä tilas pitkälle. Kivan näköinen väylä. Koitetaan. Work. Oh my lord! Ei, vähän liikaa flippaa yli. Harvoin flippaa. Kauhean leveä tii. James Conrackin mahtui seittää tähän näin. Oh, Forte Eagle. From the... Yes, to the Albatros. Sieltä ehkä päästään jo runaan. Milloin Vilhomies jonkin tiimiin? Sain Ville up. Yeah, baby. Eka
mekaaninen feidi. Heitit nyt mukille ja valitat. Ei se ihan pitänyt niin paljon kuin olisi halunnut. 180 metriä par 4, tässä ollaan. 12-13 metriä korista. Pin high. Ja nyt syöksytä. Nyt syöksyt. Syöksyn. Aika hyvä yritys. Kaikki saamani. Komia tiipädi. Taas kerran. Tää on kyllä laitettu. Se pois tosta noin näkyviltä. Noin. Hyvä runi. Kiitos. Kato. Oli väli. Kimmi, Kimmi love. Kerro mulle, mikä on flätti ansa. Hei, kun lipsaatti! Otetaanko vielä yksi päin? Otetaanko yksi flätti ansa vielä? Otetaan yksi vielä flätti ansa lisää. Eli flätti ansa on hyvä. Heitto. Oho, se oli vähän ylivakaampi panna. Hyvä suoritus. Kiitos. Heitään Seppo mallinen heitto. Seppo kiekolla. Seppo ansalla. Seppo. Mä en ollut Seppo, niin se meni ihan milli. Arkkimedes, arkanakki, arkkuri. Olin vaan. Lähellä. Mitä? Älä osu! Mutta kai se osuu. Paitsi että ei. Kuulemma oli ilmanen pirdiä suorites tuolta. Pidempi putti. Sentteri soimaan! Paikallisvinkki Heilulan. Uudelleen joutin väylä 13. Matala driveri pomppaa tosta. Puun, ison puun oikeat puolet oksia oli. Näillä vinkillä King of the Kippa sua antaa kaikille katsojille. Noin. On hieno. Sitten pienet pomput sinne, niin se on sitten ihan... Kyllä, Milli Janssoni. Siinä on toinen tapa. Kyllä. Läylän päältä korjalle. Sulla on matala. Pyörii. Nyt pyörii. Niin, kattokaa tää tiiperiä taas. Ihan niinku, ihan sikana laitettu duuni näitten niinku heittopaikkojen eteen täällä. Minä tykkään erittäin paljon, meinaan kaatua. 155 metriä. Okei. Okay. Easy job. Sulla on myös hyvä taito lähteä heitoista pois. Yleensä porukka jää aina siihen kiekon tielle. Mulla on sanottu niin monta kertaa siitä, että me ei heito edestä pois. Eli kantapään kautta opittu. Joo. On hyvä. No ei nyt putti. No on pelissä. Mä oon tulee pelissä. Kyllä se siis. Senteri. Gangsteri. Kauheen pitkä pore. Ei kai.
Mitäs täällä on tiillä käynyt? Miksi meillä on niinku puita tässä tiillä? Kaupunki ei jätänyt lupaa niinku kaataa puita kurran takaa. Niin. Ja seura päätti sitten, että laitetaan tiisiin huolimatta. Hyvää duunia, seura. Kyllä. Ja siis viimeinen väylä, 18, 95 metriä tommoselle tekonurmin greenille. Päästi yli. Vähän päästi yli, mutta... 15. Se on ehkä tän väylän vaikeus, että jos päästään tonne ylitte, niin sit on tommonen vielä ylämäki putti jäljellä. Ja... Kyllä. Herkästi menee vasemman autti asfaltille. Jos tulee päälle pienen syssessä, niin skippaa tosi usein. Tällä väylällä on kiva sitten ratko Pro Tourin mestaruuksi sitten, kun jollekin tulee vähän puttikammoja ja puttirallit. Mm, kyllä on hyvä ratkaisu väylä. Ei, ei. Varmaan IB, mutta vähän pitkä. Vähän pitkä. Noin. Ja skipillä. Ei, katso, se piti loppuun asti. No niin, me saatiin kierros pakettiin ja nyt otetaan tämmöisessä pienessä loppukevennyksessä putti nolla. Elikkä vissinkin ihan risti nolla, mutta puttaillessa. Ja me pelataan, otaks me nyt... Vuorotellen putti. Joo, joo, mutta otaks me kympistä. Ehkä me otetaan nyt 10 metristä ja katsotaan kumpi vie sitten putti nolla kilpailu. Okei. Ei ollut sentteri. Nyt olisi pakko laittaa tuonne ylös. Keskelle ylös. Jep. No mitäs mulla nyt on? No sulla ei enää tänsi voi. Eikö no on mulla on periaatteessa? Mulla. Paitsi se nyt pitää sen säkkiin. Niin... Mutta nyt mulla on enää kloveen jäljellä. Ei mitään. Että missä se on? Mulla on tosta tosta. Mulla on kaksi keskistä. Joo. Niin kuin paljon. Ja vasen yli. Eikö niin siellä? Vaikee. Oh. Noni. No niin, ollaan saatu kierrospaketti ja sitten myöskin puttikisa myöskin sitten päätökseen ja mulla jäi kyllä tosi hyvä fiilis tästä radasta. Siis oli erittäin mukava pelata. Mites täältä kommentteja? Tulkaa molemmat näytetään videolla. Pienellä porukalla on tehnyt isoja juttuja paikallinen seura ja frisbeegolfväki, että tosi hieno rata. Tykkäsin kyllä tosi paljon, että oli hieno rata ja tosi paljon hyviä väyliä. Tosi hyvä. Ja yksi juttu, mistä mä tykkään, niin se, että seuraaja järjestäjät on niinku kuunnellut pelaajien näkökulmia ja niinku ottanut huomioon niitä vinkkejä, että miten rataa pitäisi rakentaa. Tässä oli tämmönen kunnon tämmönen, niinku, mistä tää voisi kutsua? Tämmönen, tiedätkö, kompleksi, niinku niin. Tämmönen niinku kokonaisuus. On kaikkea täällä näin. Kyllä ja hei, Pro Tour tänne ehdottomasti. Mä vaadin, ei vaan. Mut hei, kiitoksia kun katsoit tämän videon, toivottavasti tykkäsitte ja tulkaa testaamaan Heinolan kippasuorataa ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro!